Voi. Hyvää iltaa. Minä olen piisamirottaja, tunnettu filosofina. Haluaisin huomauttaa, että siltarakennelmanne on tuhonnut kotini joen töyrässä. Filosofille toki on herttaasen yhdentekevää, onko hänellä koti vai ei. Mutta filosofikaan ei tarvitse kaiken aikaa olla kuin uitettu rotta. Tämä menee ehdottomasti liian pitkälle. Näin on. Olen vilpittömän pahoillani. En aavistanut, että sillan alla asui filosofi. Tämä on minulle kunnia. Käykää sisään. Vaimoni sijaa teille vuoteen. Kotini oli vain kolo, mutta viihdyin siellä vaikka yhdentekevää sekin. Ei hullumpaa. Olen haistanut ilmassa jotain kummaa viime aikoina, aavistuksia. Oletteko tekin havainneet? Ai ette? Jaa. Siis ette? Ehkä sen tuntevat vain filosofit, koska heidän täytyy ajatella alinomaan. Aivan kuin jokin voima jylläisi pääkopassa. Mamma, tunnetko sinä? En oikeastaan. Ja entäs tämä sade? Kuinka niin? Älkää yrittäkö väittää, että se on mitään luonnollista sadetta. En pidä epäluonnollisista sateista. Sade kuin sade. Tämä vain sattuu olemaan tavallista märempi. Tiedän, mitä tiedän. Tämä on katastrofi. Hei piisamirotta! Miksi kaikki on tullut mustaksi? Hyödytöntä murehtia, koska mitään ei voi tehdä. Mitä se musta on? Tahdotko tietää? Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Typerä nainen. Ei siivoaminen mitään auta. Tuhon aika on tullut. Onnettomuus on täällä, ei silti, että sillä olisi enää mitään merkitystä. Viimeinen tuomio lankeaa kaikkien meidän päällemme. Tämä tässä on taivas ja tämä on aurinko. Nämä pikkuleivät ovat tähtiä. Eikö olekin vaivainen tämä maa loputtomassa avaruudessa? Loppuuhan avaruus jossain. Eikä lopu, se jatkuu loputtomiin. Vain filosofi pystyy tajuamaan sen. Siellä on säkkipimeää ja kammottavia mustia aukkoja, jotka ovat käsittämättömän syviä. Kuulostaa epämiellyttävältä. Minulla on nälkä. Syö. Maailmankaikkeudessa on myös muita aurinkokuntia. Pöytä on liian pieni. Ja onko niitä aurinkokuntia paljon? Lukematon määrä. Maailmankaikkeuden kannalta on siten aivan yhdentekevää, jos pikkuplaneettaamme kohtaa onnettomuus. No jaa, arvoisa piisamirotta. Muista aurinkokunnista me emme niin välitä. Noin sanovat ne, jotka eivät ole opiskelleet filosofiaa. Te kuvittelette olevanne tärkeä. Vai tähtitorni? Oi. Kyllä lasten pitäisi jo olla kotona. No, Kas piisamirotta. katastrofi. Sitä odottaessa ne maistakaa pikkuleipiä. Pikkuleipiä tässä tilanteessa, no ehkä yksi. Tuho tulee väistämättä. Lapset palaavat. Muumipeikko tietää, että olen leiponut hänelle kakun. Niin, he ovat jo tulleet. Mitä? Näin juuri äsken, miten poikane juoksi sillan yli. Muumipeikko vai? Aivan, sekalaisessa seurassa. Käsitelkää varovasti. Kynttiläkruunu on isoäidin peruja. Turhaa keikailua. Se murskaantuu kuitenkin. Tuleeko setä mukaan sinne luolaan? En tietenkään. Filosofit ovat pyrstötähtien yläpuolella.
Piisamirotta pois tieltä, täältä tulee! Muumimamma, otatko näkinkengät mukaan? Otan, älä unohda myöskään ruusuja. Vain pienimmät. Mutta isommatkin ovat niin kauniita. Valitaan, mutta kaikki on suunniteltu etukäteen. Kaikki on suunniteltu ja punnittu, mutta kaikki se on turhaa. Minä loikoilen riippumatossa, enkä enää odota näkeväni teitä. No, mikäs siinä? Riippumatto ei ole luettelossani. Hemuli! Piisamirotta, te tulitte sittenkin. Hauska nähdä. No eihän tässä kuumuudessa voi edes ajatella. Ei tietenkään, istuutukaa vain minne mielitte. No jos minä vähäksi aikaa. Olisi paljon parempi, jos setä pysyisi poissa jaloista ja miettisi vaikka sitä tuhoa ja katastrofia jossain nurkassa. Hemuli, oliko tässä pöydällä täytekakku? Jaa, kakku. Ai kakku. Oli. Siis oli. Ei ole enää. Minun oli siirrettävä se, että saatoin levitellä postimerkkini. Juu, niinkäs minä sen nostin. Ihan tähän lähellä. Minä seisoin tässä näin ja sitten... Olisiko se mahdollisesti siirtynyt sedän vatsaan vai? Postimerkkeinen on harvoin aikaa syödä. Muistan selvästi, että pitelin sitä käsissäni ja laskin sen tähän näin. Onkohan arvon filosofi nähnyt jossakin täytekakkua? Minua ei kiinnosta se mitä näen, vaan se mitä ajattelen. Katsokaa kaikki. Nostaisiko setä takapuolta? Sinä häiritset minun tärkeitä ajatuksiani. Ja sinä meidän kakkua! Sinä istut sen päällä! Hmm? Sekin haisunee! Kakkua on täynnä karvoja! En tiennyt, että kakku oli siinä. Käskit minut nurkkaan, joten en ole vastuussa. Sivuseikka! Kysymys on nyt siitä, voimmeko me syödä kakkua, jos on karvoja! Ei, kuulkaas. Aivan ilmeisestikään kysymys ei ole siitä, voitteko syödä kakun, vaan siitä, kuka tylsimys sen pani nurkkaan. No mitä te nauratte, ei ole mitään aihetta.